Morjens. Kesä on tullut ja joka paikassa on vihreätä. Nyt on tää aika, kun oikein imee itsensä tätä luonnon runsautta ja ilmakin on lämmin ja mullakin alkaa elämä voittamaan sairastamisen jälkeen. Että pitkästä aikaa lähdin metsään kävelemään. Mä oon tänään täällä Ruskolla Rehtsuon eteläpuolella ja mä ajattelin käydä katsomassa Rehtsuon laavun. Että onko semmonen olemassa. Se on mulle vähän kysymysmerkki, että siitä on tosi vähän valokuvia netissä ja tosi vähän tietoa, eikä sinne ole maastokartan mukaan mitään polkuakaan. Se on tuossa parin kilometrin päässä, niin kohta nähdään millainen paikka se on. Käsittääkseni se on vain joku keittokatos tai semmonen. Sitten käydään tuossa Heliskoskella ihmettelemässä, minkälainen kevättulva siellä on. Tämmönen suunnitelma. Ei mitään suuria kilometrimääriä, otetaan ihan rauhallisesti nyt, kun mäkin oon vähän vielä toipilas, niin kahvit on termarissa ja luonto on kaunis, niin mikäs tässä on ollessa? Tervetuloa mukaan. Kivoja tämmöisiä ruohottaneita metsäautoteitä. Tähän olisi varmaan periaatteessa päässyt autollakin, tai ainakin helpommin käveleen tuolta, mihin mä autoni jätin, mutta tulin nyt tuosta avohakkuualueen yli, kun en tunne näitä maastoja. Nyt mennään tonne päin ja otetaan joku näkymä tonne Rehtsualle tuosta sen eteläpäästä. Siellä on varmaan kivaa maisemaa. Ja sitten se Rehtsuon laavu on siellä suon itäpuolella, jossa ei mene mitään retkeilyreittiä. Kun sitten taas tää länsipuolella on Perävuoren uusi laavu, joka on se reitin varrella. Mutta ei mennä sinne nyt, vaan katsotaan tämä hankalammassa paikassa oleva mysteerilaavu. Tässä pitäisi alkaa se suo, mutta tää on kyllä ihan metsittynyt tästä ensi alkuun, että ilmeisesti tuolla takana sitten pilkottaa se avosuo. Mennään katsomaan. Kunhan päästään tästä ojan yli. Tää on nyt vähän, että upottaako vai ei. Kyllä tästä näköjään pääsee. Hienon näköistä on. Tää on aika iso suo, mutta ei tää ihan semmonen avosuo kaikilta osin näköjään oo. Hienon näköistä, kun on tupasvillaa joka paikassa ja suopursut tuoksuu ja linnut laulaa. Kiva tunnelma. Yllättävän hyvin täällä pärjää ilman kumisaappaita. Mä oon vaelluskengillä liikenteessä niin kuin yleensä. Ajattelin, että näin keväällä olisi voinut olla märempääkin täällä. Hirvi tai joku mennyt. Hirvi todennäköisesti. Tuolla oli ainakin hirven paparoita 5 metrin välein tossa, kun mä tulin tuohon suolle. Tässä on nyt ihan kunnollinen polku. En tiedä sitten meneekö tää sinne laavulle. Mulla ei ole siis mitään hajua, että mistä suunnasta sinne ylipäänsä menee joku kunnollinen polku. Tää näyttää nyt lupaavalta, kun alle kilometrin matkaa ja suunta on oikea. Nyt löytyy hieno näköala tonne suolle täältä kalliolta, avohakkuualueelta. Vähän on puut edessä, mutta tästä näkyy, että tuolla on sittenkin tosi iso tommonen
avosuoalue. Todella hieno. Okei. Että tämmönen tapaus. On näköjään romahtanut aika lahjakkaasti. Joo, ei tätä varmaan kukaan tule korjaamaan. Sääli. En tiedä kuinka kauan tää on ollut tämmöisessä kondiksessa. Mutta ilmeisesti muutakin aikaa vähällä käytöllä, koska tästä niin vähän löytyy tietoa. Täällä olisi jotain polttopuitakin, jotka on vähän pidempään tuossa lojunut, mutta ruvennut sammaloitumaan siinä, kun ei ollut käyttäjää, eikä oikein käyttöpaikkaakaan. Hienolla paikalla. Tää on täällä Kuusikon ja suon laidalla. Että vaikka tuo laavu tuossa nyt ei ole käytössä, niin tähän on ihan hieno retkikohde muutenkin. Tässä on tämmöistä kuivaa kangasta, johon voi pistää vaikka teltan pystyyn, jos siltä tuntuu. Tai sitten ottaa jonkun retkituolin mukaan ja tulla tänne fiilistelemään. Tuolla on tommonen hieno kallio. Jos äsken oltiin siellä päin, sieltä näkyy tonne suolle. Ja tosiaan tässä lähietäisyydellä ei ole sitä avosuota, vaan tämmöistä metsittynyttä suota, mutta tuossa muutaman 100 metrin päässä avautuu sitten se varsinainen avosuo. Katsotaan, jos päästäisiin vielä siihen suon laitaan silleen pikkasen kuvaamaan. Mutta ehkä nyt on tauon paikka. Täytyy vähän juoda ja syödäkin ehkä. Kyllä Suomen kesä on hieno. Jotenkin kun koko talven tavallaan odotti, että tulee nämä kesäiset ilmat ja sitten kun toukokuu on mennyt tässä toisaalta reissatessa ja toisaalta sairastaessa, niin on semmoinen tunne, että kaikkein kaunein kuukausi on melkein mennyt hukkaan tämän retkeilyn osalta. Nyt ollaan vielä toukokuun puolella, eli ei ihan hukkaan mennyt tämä kuukausi. Hyttysiäkin tulee, varma kesän merkki. Ja pajulinnut laulaa. Vai onko se pajulintu? Mä vasta vastikään tajusin, että pajulintu on vähän niinku peipponen, mutta ei kuitenkaan ihan. Ja että se on vielä yleisempi kuin peipponen. Itse Suomen yleisin lintulaji on pajulintu. Tonne romahtaneen laavun alle pääsee pikkasen kurkistaa. Mä näytän teillekin, että miltä siellä näyttää. Joo, täällä on siis ollut joku tommonen pöytäsysteemi. Mä saan tän kameran nyt vähän pidemmälle, niin mun ei tarvii itse mennä ihan tänne asti. Tämmönen ruokailukatos, ei mikään nukkumalaavu, mutta ihan järeä rakennelma ollut. Ja tuolla oli jotain pannuakin ja muuta systeemiä. Että tää on ollut ihan
järkevä paikka. Nokipannu näkyy tossa lojuvan. Ai että, nyt tuli kaunis auringonpaiste. Kyllä tätä kelpaa katsella. On sitä huonompiakin paikkoja olla päiväkahvilla. Ja lämmin on. Nyt luvattiin yli 15 astetta vielä täksi päiväksi. Sitten vähän viilenee tuossa kuuvaihdetta kohti. Näinhän se yleensä on, että toukokuussa tulee semmoisia kesäisiä ilmoja ja sitten kesäkuussa tai kesäkuuta kohti tulee joku vähän viileämpi jakso. Niin. Nyt tää avautui komeasti tää suo. On tää ihan lahjakkaan kokonen. Eli me ollaan nyt täällä suon itälaidalla. Tää on tämmönen pohjois-eteläsuuntainen pitkänomainen suoalue. Ja tuolla vastakkaisella puolella kulkee sitten toi Kuohankuonon reitistöön kuuluva Rehtsuun reitti ja yhdysreitti. Ja siellä on se uusi Perävuoren laavu, jossa mä kävin tossa viime kesänä. Kivasti tämmöistä vaihtelevaa pilvisyyttä, että saa hiukan eri valaistuksessa kuvattua tätä suota. No niin, sitten mennään takaisin etelää kohti. Ja löytyy tämmönen ihan kunnon polkukin. Tai tämmönen joku vanha traktoriura, jota pitkin pääsee hyvin tonne. Katsotaan, jos päästä tuonne Heliskosken suuntaan jotenkin järkevästi, niin se olisi kiva nähdä. Mä oon käynyt siellä kerran kevät-talvella pari vuotta sitten. Ja silloin siinä oli semmonen maltillinen virtaus. Silloin se oli vähän hankalaa lumen läpi tarpoon, mutta mä oon kuullut, että se voi olla myöskin kesällä hankala, kun siellä on ryteikköä. Että jospa se nyt tälle alkukesästä olisi jo hyvin saavutettavissa. Kovin kaukana tieltähän se ei ole, että siinä mielessä ei mikään pahana. No niin, tapani mukaan mä valitsin taas typerimmän mahdollisimman reitin tuolta Ryteikön poikki ja tulin ihan liikaa länteen. Mutta tulinpahan nyt tähän pellon laitaan, niin tää on ainakin helppo seurata tätä ojan reunaa sitten kohti Vahdontietä. Eiköhän tästä saa suuristettua ilman enempiä mutkia. Se on jännä, että vaikka ollaan näin lähellä taajamaa, niin ei voi luottaa siihen, että kun löytää polun, niin se vie johonkin. Vaan se saattaa yhtäkkiä hävitä vaan johonkin. En tiedä, onko niitä sitten joskus käytetty ja ne on kasvanut umpeen vai onko se niin, että ne on enimmäkseen jotain hirvipolkuja, jotka ei ole tarkoitettukaan ihmisten käytäväksi. Hirvethän saattaa tunkea yllättävän pienistä raoista sitten niin pitkien koipiensa kanssa. No joo, tästä ainakin pääsee kivasti. Aurinkokin taas paistaa. No niin, nyt lähestytään Heliskoski. Se on tuolla pellon takana oleva metsikön takana. En tiedä meneekö tästä joku polku sinne, mutta ei tästä montaa 100 metriä ole. Eiköhän me sinne päästä.
Niin siellä alhaalla jo vähän solisee. Koirat haukkuu tuolla kosken toisella puolella. Tullaan tähän niinku kosken niskalle täältä yläjuoksulta päin. Viimeksi tuli päinvastaisesta suunnasta. Että ihan hauska nähdä tää täältä päin. No niin, nyt pikkasen näkyy tuolla. Ei mikään hirveä vuolasvirta. Odotin, että olisi näin keväällä ollut enemmänkin sitä virtausta. Mut mennään katsoa lähempää. Tässä näkyy kyllä näistä maan muodoista ja kivistä, että on tässä joskus ollut enemmänkin vettä. Ihan hieno paikka. Pidetään nyt sitten kahvitauko numero 2. Kun kahvia kerran vielä on. Vähän tuli kuuma, kuin ehkä vähän liikaakin päälle, mutta parempi olla varovainen kun lähtee tälle sairastamisen jälkeen liikkeelle eka kerran. Tää on silleen kiva, että tässä on näinkin vähän tätä vettä, että tästä pääsee helposti noita kiviä pitkin tämän kosken yli tonne vastarannalle, koska se on mulle suorempi tie takaisin autolle. Toi Vahdonruskon maantie menee nimittäin tossa kosken suuntaisesti toisella puolella ja mun auto on siellä sen toisella puolella jossakin Linnuntietä reilun kilometrin päässä, niin sinne suuntaan kohta. No niin, suolla onnistuin, olen kastelematta kenkiäni, mutta enkä sitten astunut tuohon märkään rantapenkkaan niin, että sinne uppos. Täytyy kotona putsata nää hyvin. No niin, seuraava kysymys on sitten, miten mä pääsen tosta mäkeä ylös ja ryteikä läpi tonne tielle. Kohta se nähdään. Ei ollut paha näkki. Se koski on itse asiassa ihan tuossa 10 metrin päässä. Tommonen jyrkkä mäki siinä on, mutta äkkiä se siitä kiipesi. Tähän vaan ei saa autoa jätettyä mihinkään ihan lähelle. Muuten siellä olisi tosi nopea piipahtaa. No niin, nyt ollaan Jyrkkävuorella, joka on nimensä mukainen. Täältä näkee tonne vähän kauemmas. Mun auto on nyt tässä aika lähellä Jyrkkävuoren tiellä, joka menee tuolla alhaalla. Reissu alkaa olla päätöksessä, on aika vetää vähän yhteen. Kiva oli olla pitkästä aikaa ulkona. Ja kiva huomata, että alkaa olla kunnossa, että eihän sitä tiedä, että onko sitä terve ennen kuin lähtee reippailemaan ja huomaa, että väsyykö normaalisti vai normaalia enemmän. Joo, oli kiva nähdä tämä mysteerilaavu, että millainen se sitten oli. Oli kiva nähdä se hieno suomaisema, joka oli ehkä taas hienompi kuin mä osasin odottaa. Ja oli kiva nähdä se Heliskoski. Jättää siinäkin toinen kahvitauko. Kyllä tässä nyt tuli reippailtua. Mä ajattelin, että on tämmönen lepposa päiväretki, mutta kyllä tässä varmaan tuli 7-8 kilometriä ainakin käveltyä ja vähän
hankaliakin paikkoja, ryteikköjä ja mäkiä. Että nyt aletaan olla taas liikkumisen makuun päästy. Tästä se kesä vasta alkaa ja edessä on sitten vielä pidempiä ja ihmeellisempiä reissuja. Että pysy vaan kanavalla ja yöreissujakin on luvassa tässä kesän ja syksyn mittaan. Kiva kun olit tänään mukana. Nähdään taas seuraavassa videossa. Morjens!